No niin, kaikki, ei nyt kaikki, mutta aika moni on siellä. Puu tuo turvaa sinne, niin on kaikki paennut. No juu. Toin niille kananmunan keltuaista, että mahat pysyy hyvässä kunnossa, niin ei mene sekaisin heti. Vaikka sama ruoka se kipossa on. Siellä jo syödäänkin. No niin, just. Joo. Just kauhea kiljuminen. Toinen vasta. Noni, siinä ei kauaa varmaan mene, kun... Oho, väärä suunta. Sori. Se kasa on siitä hävinnyt. Joo. Hyvä. Lisää poppoota syömään. Miksiköhän sun tarvitsee seistä siellä ruokakipossa? Kiertää ympyrää. Ajat sä kaikki vekeet, ne ei saa syödä mitään. Oot sä vähän torvi? Jos sitten hiffais, missä vesikippo on. Se on tuolla. Joo. Hei taas muuta. Hei.